turn. 70. Oikeri helppo. Vasen eri helppo. 50. Max right 60. Oikein kautta Max vasen left 70. 100. Easy right. Oikein 30. Täysin 50. Minus tighten. Vasen eri. To max right 100. Oikein täys 100. Easy right minus 70. Oikein eri plus 70. Täysin yppylän keskeltä. Rest in 100. Max right in max left. Täysin yppylä oikea laita leikkaa right 100. Oikein 80. Eri helppo 100. Post left minus minus 60 post right. Vasen eri 70. 40 post left plus. Oikein eri 50. In easy left minus 30. Vasen eri helppo post 50. Right nyppylä over vasen eri 70. Titans 120. Oikein eri yli kahden nyppylän 100. Caution crest in easy right 30 medium left. Oikee täys 50, vasen eri miinus. In post right minus 70. Oikee eri 70. Max täysin left 60 bad right. Oikee nopee 70. Rest in medium left plus tightens 20 vasen medium right. Vasen eri miinus yli nyppylä jatkuu, vasen eri miinus 70. Oikein nopee, narrow to press the easy left, tightens, oikein then hairpin right 50, plus. Vasen eri 40, huomio 20. Oikein hidas 50. Press in medium right plus. 34 oikein step nopee minus. Yli nyppylän 50. To press 30, vasen eri miinus left, 30, tightens, nyppylä keskeltä 30, vasen 130. Eri 50. Vasen eri 100. Max left in crest 100, medium right plus. Vasen täys yli nyppylän 70, oikein eri miinus crest 50. In fast right, tightens, in medium left plus. Oikein eri miinus, right vasen plus, eri miinus tightens, 30. 60. Oikein eri miinus, easy right 100. Minus over crest, 30 easy right. Hae, oikein eri yli nyppylän 70. Tightens. Oikein eri in plus 50, 100. Vasen eri 150. Easy right over crest 150. Oikein eri plus in medium 150. Left plus tightens. In fast right vasen eri jatkuu, vasen eri miinus. Opens easy plus over crest. Oikein 30 eri, max 70. Left 70. Oikein easy eri left, vasen 30, eri helppo long 100. Medium right. Vasen eri helppo 50, oikein eri pitkä 30 medium 50. Left. Opens 30 easy right. Vasen eri miinus jatkuu, vasen eri 120. Oikein eri. Rest of a finish in post left plus plus. Vasen eri helppo 60 medium left plus. Yeah.